Marjes, kerraspukeutuminen on taitolaji. Kun opit kerrasta vain oikein, pysyt lämpimänä säällä kuin säällä. Näin se tehdään. Aluskerraston tehtävä on siirtää kosteutta pois iholta. Pidempikestoiseen urheilusuoritukseen kannattaa valita merinovillainen kerrasto. Ja lyhyempikestoisessa suorituksessa kannattaa käyttää keinokuituista kerrastoa. Välikerroksen tehtävä on säädellä kehon lämpötilaa. Välikerrokseen sopii esimerkiksi fleece-takki tai villapaita. Kun liikkuessa tulee lämmin, välikerroksia voi kätevästi riisua pois. Kuorikerroksen tulee suojata sateelta ja tuulelta, eikä päästää lämpöä karkaamaan välikerrokselta. Vältä liian tiukkoja kuorivaatteita. Kuorikerroksen tulee olla riittävän väliä, jotta sen alle mahtuu riittävästi vaatetta. Mikäli lähdet pidemmälle ulkoilukierrokselle kylmällä säällä, voit lisätä talviasuun vielä eristäväksi kerrokseksi kevytuntumatakin tai paksun villapaidan. Pidä myös jalat ja kädet lämpimänä, kuin nekin kerroksittain. Käsiin voit laittaa tämmöiset ohuemmat sormikkaat ja sen päälle paksummat tuuput. Näin helppoa on kerraspukeutuminen.